Hyvät osakkeenomistajat, dear shareholders, welcome to UPM-Kymmene's annual general meeting. Our chairman of the board actually analyzes in his opening words the year 2021 quite in details and all of the challenges. And I can only fully echo his wording. Our focus has been in three things in 2021. First of all, the transformative big investments, Paso de los Toros and Loina, have been in our focus throughout the whole year. And we have been very successful on those projects. Secondly, protecting the performance of UPM in all of the six business areas and also our global functions. And thirdly, we have been looking forward to look at the way of working, especially here in Finland, when it comes to CLA, and that has been in our development. But we will be coming back on those topics later. Hyvät osakkeenomistajat, vuosi 2021 oli vahva vuosi UPM:lle. Onnistuimme luomaan nopeasti muuttuvassa maailmassa ja luovimaan siellä erittäin hyvin, ja meidän tulokset olivat vahvoja. Ylitimme konsernin taloustavoitteet. Tänään tässä minun esityksessä käymme läpi UPM:n toiminta-ajatusta. Me katsomme läpi meidän taloudelliset menestystekijät ja tulokset. Me tarkastelemme näitä ajankohtaisia teemoja, jotka on tietysti tämä Ukrainan sota ja sitten työmarkkina-asiat. Vastuullisuus kohti vastuullista tulevaisuutta tulee olemaan meillä strategian pohjateemana. Ja sitten kasvu, uudistuminen. Ja esityksen lopuksi käyn läpi vielä, miten luomme omistaja-arvoa osakkeenomistajille. Tervetuloa UPM:n yhtiökokoukseen ja aloitamme toiminta-ajatuksestamme. The idea of UPM. Luomme fossiilista raaka-aineista riippumatonta tulevaisuutta. Tämä tarkoittaa meille sitä, että me nykyisillä tuotteillamme pyrimme korvaamaan fossiilisia raaka-aineita, mutta me myös innovoimme, haemme uusia tuotteita ja uusia ratkaisuja, jolla korvaamme fossiilitaloutta. Mihin me olemme menossa, mitä me tarjoamme ja mitä saamme aikaan, sitä pyrin tässä lyhyessä esittelyssä käymään läpi. Uusiutuvat materiaalit ja uusiutuvien materiaaleiden maailma on hyvin mielenkiintoinen. Me tarjotaan seuraavanlaisia ratkaisuja maailmalle erilaisiin megatrendeihin, jotka tietysti on osa ja erittäin osa, iso osa tulevaisuutta ja niitä mahdollisuuksia, jotka on meille tullut mahdollisiksi. Kun katsotaan megatrendejä, niin tiedämme, että siellä on kuluttajakäyttäytyminen muuttumassa. Ilmastotavoitteet on meille tärkeitä. Digitalisaatio, e-kauppa sen myötä tulee olemaan hyvin tärkeä osa. Ilmastonmuutos tietysti merkittävänä tekijänä. Ja tietysti keskiluokan kasvu, joka erityisesti Aasiassa on tärkeä. Me luomme eri tuotteilla erilaisia ratkaisuja. Jos katsotaan tätä kuvaa, niin vasemmalta on meidän tyypilliset meidän kuitutuotteet, jotka luovat uusia hyviä ratkaisuja, mahdollisuuksia kestävästi käyttää uusiutuvista, kierrätettävistä raaka-aineista. Kaiken näköisiin päivittäisiin tarpeisiin, on ne sitten hygieniatuotteita, on ne sitten pakkaustuotteita, on ne sitten paperia. Hyvin monenlaiset kuitupohjaiset tuotteet. Seuraava laatikko kuvaa meidän bioalkuisia tuotteita, meidän biokemian tuotteita, jolla pystytään nyt ja tulevaisuudessa ratkaisemaan monen fossiiliraaka-aineeseen pohjautuvia tuotteita. Pystytään biomedikaalin kautta tekemään uusia lääketieteellisiä ratkaisuja ja sitten tietysti biopolttoaineet. Rakentaminen
Ja meidän vaneriliiketoiminnan ja sahaliiketoiminnan kautta tietysti uudet ratkaisut, tulevaisuuden ratkaisut on erittäin mielenkiintoisia. Erityisesti meidän vaneriliiketoiminnassa on hyvin, hyvin mielenkiintoisia ratkaisuja. Siirrymme tietysti koko ajan yhä enemmän ja enemmän päästöttömään energiaan. Olkiluoto kolmonen tulee olemaan yksi niistä ratkaisuista, joka on nyt käyttöönottovaiheessa ja luo UPM:lle erittäin uusia, erittäin merkittäviä liiketoimintamahdollisuuksia niin vetytalouteen kuin sitten vaikkapa synteettisiin polttoaineisiin. Mitä me haluamme näillä ratkaisuillamme saada aikaan? Miten me vaikutamme? Mikä on se aikaansaatu? Totta kai me haetaan kestäviä kulutustottumuksia. Me pyritään ratkaisemaan sillä tavalla, että yhä tiukemmassa raaka-ainemaailmassa ja yhä tiukkenevassa ilmastohaasteessa tehokkuus on äärimmäisen tärkeä. Raaka-ainetehokkuuden lisääminen on äärimmäisen tärkeä asia. Ja sitä kautta me pyritään hakemaan ja luomaan mahdollisuuksia kestäviin kulutusvalintoihin. Hillitsemme ilmastonmuutosta. Totta kai meidän mahdollisuudet on oikeastaan hyvin suuret sen takia, että me omistamme metsiä noin 1 000 000 hehtaaria ja sitä kautta metsät on kuitenkin erittäin iso hiilinielu ja hiilivarasto. Mekin ollaan luotu sinne Uruguayn metsiin, plantaaseihin noin 40 miljoonan CO2-päästötonnin kokoinen hiilivarasto. Meille tärkeitä ja elintärkeää on luonnon menestyminen ja sitä kautta me osallistutaan myös siihen luonnon monimuotoisuuden kehittämiseen. Ja joka on tämän toimialan yksi tärkeistä kriteereistä on kierrättäminen. Paperia on kierrätetty jo vuosikymmenet, lähes vuosisadan, ja meidän muitakin tuotteita, raflatakin tuotteita muun muassa tarroissa, kierrätetään erittäin merkittävästi jatkuvasti. Näillä me pyritään näihin kolmeen kysymykseen vastaamaan. Kysymykset on, mihin olemme menossa, mitkä on megatrendit maailmassa, mitä me tarjoamme UPM:nä siihen kehitykseen ja mitä saamme aikaan. Hyvät osakkeenomistajat, seuraavaksi käymme läpi taloudelliset tulokset vuodelta 2021 ja sitä. Siellä on meillä monta asiaa, joita me haluamme käydä läpi tässä ja haluankin aloittaa pääalueista niihin, mihin me olemme keskittyneet. 2021 UPM keskittyy tulosten varmistamiseen, miten me onnistumme niin kustannuspuolella kuin kaupallisella puolella toteuttamaan meidän strategiaa sillä tavalla, että taloudellinen kehitys ja taloudellinen tulos olisi mahdollisimman hyvä. Mutta yhtä tärkeä on ollut meidän merkittävät kasvuhankkeet, joita on käynnissä noin 3,5 miljardin euron edestä. Meidän selluhanke Uruguayssa, meidän biokemian hanke Saksassa ja sitten meillä on monta kehityshanketta menossa, joita käymme vähän myöhemmin läpi. Selkeä fokusalue on ollut tulosten varmistaminen ja kasvuhankkeiden toteuttaminen. 2021 oli vahva vuosi UPM:lle. Meidän liikevaihto parani ja kasvoi noin 14% ollen 9,8 miljardia euroa. Meidän vertailukelpoinen liikevoitto parani 55% ja ollen noin 1,47 miljardia euroa. Meillä on erittäin vahva tase. Tässä ehkä vielä nämä samat kuvattuna kehityksenä tulos palasi pandemian edeltäneelle vahvalle tasolle niin vertailukelpoisen liikevoiton mittarilla katsottuna, oman pääoman tuottomittaria katsottuna tai sitten jos me katsotaan tätä meidän velkaantumista ja nettovelkatasoa, niin nähdään, että UPM on erittäin vahvassa kunnossa. 5/6 liiketoiminta-alueesta ylitti pitkän aikavälin tavoitteet. Tästäkin kuvasta nähdään, että menestys kaikissa
paitsi meidän graafisten papereiden osalta oli erittäin hyvää. Me pystyttiin toteuttamaan ja ylittämään pitkän aikavälin tavoitteet. Graafisten papereiden, eli tämä meidän communication papersin tulos oli erittäin huono. Se oli ehkä huonoin vuosiin. Ja tulos, joka on tässä vapaa kassavirta sijoitettua pääomaa kohti, on sen takia nyt noinkin hyvä, koska meillä oli siellä muutamia myyntejä, muun muassa Sottonin tehtaan myynti. Tämä kuvaa erinomaisesti UPM:n liiketoimintamallin tuottoa, liiketoimintamallin onnistumista. Alarivissä meidän plywood, energia ja raflatak, kaikki nämä kolme liiketoiminta-aluetta tekivät ennätystulosta. Kaikkein parasta tulosta, mitä näistä liiketoiminnasta on historiallisesti tehty. Ylärivissä meidän sellu, saha ja biopolttoaineen liiketoiminta, eli UPM Biorefining, teki toiseksi parhaan vuoden historiassaan, eli vahva kunnon vuosi. Ja meidän erikoispaperit teki normaalin hyvän tasaisen tuloksen. Ja taas graafisissa papereissa meillä oli haasteita. Ja niin kuin tästä kuvasta hyvin nähdään, niin pitkään aikaan paperi ei ole tehnyt negatiivista liikevoittoa, mutta viime vuonna meidän haasteet olivat niin korkeat kustannusmielessä, että emme pystyneet tekemään tulosta siitä liiketoiminnasta. Kaiken kaikkiaan haluaisin kiittää tässä yhteydessä kaikkia UPM-läisiä, kaikkia meitä UPM:ssä toimivia ympäri maailman siitä hyvästä työstä, millä UPM:n tulos on vahva, meidän tase on vahva, meidän toimintamalli tuottaa tuloksia. Kiitos siitä hyvästä työstä kaikille. Vahva taloudellinen asema näkyy tästä kuvasta kaikkein parhaiten. Meidän rahavirta palasi vahvalle kunnon hyvälle tasolle. Ja sitten kun katsotaan nettovelkaa ja velkaantumista UPM:ssä, niin me olemme erittäin vahvassa kunnossa. Tämä on tietysti erittäin tärkeä ja hyvä asia, kun yhtiössä on noin 3,5 miljardin euron investoinnit menossa paraikaa, niin on äärimmäisen tärkeää, että taloudellisesti olemme vahvassa asemassa. Yhtiön osinkoehdotus on euro 30 senttiä osakkeelle, joka on vähän yli 4% osinkotuottotavoitteen yltävä. Maksetaan hyvä, tasainen osinko. Ja kun tässä muistaa tietysti sitten taas sen saman totuuden, että samaan aikaan yhtiössä tehdään yli 3 miljardin euron hankkeita, niin yhtiö on hyvässä kunnossa ja voi maksaa hyvää osinkoa, voi toteuttaa kaikki kasvuhankkeet ja edelleen kehittää yhtiötä ja sen yhtiön arvoa tulevaisuuteen. Hyvät osakkeenomistajat, seuraavaksi siirrymme tärkeisiin ajankohtaisiin asioihin, joita on kaksi. On UPM Venäjällä ja Ukrainassa asia, ja sitten meillä on työmarkkina-asiat Suomessa. Nämä kaksi teemaa käsittelen tässä seuraavaksi. Euroopan geopoliittinen tilanne on muuttunut pysyvästi Venäjän hyökättyä Ukrainaan. Suuri huolemme tietysti yhtiössä on sodasta kärsivien ihmisten kohtalo Ukrainassa, ja niistä me eniten kannamme huolta. Tämä koskettaa meitä kaikkia kaikkialla UPM:ssä. Sen takia olemme aloittaneet humanitaarisen avun ja materiaalituen toimittamisen Ukrainaan. Muun muassa meidän faneria, sahatuotteita tullaan toimittamaan Ukrainaan, jotta siellä voidaan toimia. UPM on päättänyt keskeyttää toistaiseksi toimitukset Venäjälle, puun ostamisen Venäjällä ja Venäjältä ja UPM Sudovon vaneritehtaan toiminnan. Nämä kaikki asiat, jotka tähän liittyy UPM:ssä, niin jos katsotaan sitten sitä, minkä kokoinen markkina on Venäjä Suomelle ja UPM:lle kaiken kaikkiaan, niin se on noin 2% liikevaihtoa edustava osuus. Ja
UPM-pääomista varoista Venäjällä oli alle 1% kaiken kaikkiaan. Tämä on kuitenkin muuttanut nyt pysyvästi taloudellista tilannetta Euroopassa ja koko geopoliittista tilannetta. Tärkeä asia. Seuraavaksi käymme läpi työmarkkina-asiat Suomessa. Kyse on tulevaisuuden menestyksestä. Miten pidämme kiinni hyvän ansiotason työpaikoista? Miten luomme uusia, kiinnostavia hyvän ansiotason työpaikkoja? Miten luomme uusia investointeja, jopa miljardiluokan investointeja tulevaisuudessa? Miten huolehdimme tulevaisuuden kilpailukyvystä ja työn tuottavuudesta? Tästä tässä koko meidän niin kuin asiassa on kyse. Uudessa työmarkkinatilanteessa meidän tavoitteet on selkeät. Me halutaan liiketoimintakohtaiset sopimukset ja niin kuin varmaan tuosta minun talouskatsauksesta ymmärsitte, että meidän liiketoiminnat on aivan erilaisia, niissä on erilaiset tarpeet. Ja on syytä ajatella, että kun me olemme koko toiminnan järjestäneet niin kaupallisesti kuin kustannuspäässä liiketoimintakohtaisesti, niin on varmaan aika loogista, että myös kun puhutaan työmarkkinoista, niin työn järjestäminen sitten seuraa tätä samaa logiikkaa. Me pyritään hakemaan ratkaisua, joka on niin liiketoiminnalle kuin työntekijöille hyvä, ja ratkaisuja ja sopimuksia, jotka luo pitkälle tulevaisuuteen menestystä. UPM:n plywood ja timber sopivat niin työntekijöitä kuin liiketoimintoja hyödyntävistä työehtosopimuksista Teollisuusliiton kanssa jo joulukuussa 2021, ja siitä minulla on yksi kalvo, joka kertoo varmaan aika tarkasti sen, että mihin ja minkälaiset meidän tavoitteet ovat olleet ja mitä niillä tällä uudella sopimisella on sitten saatu aikaiseksi. Se, mikä tulee meidän kemialliseen metsäteollisuuteen, eli sellu, communication papers, erikoispaperit, raflatak ja meidän biofuels-liiketoimintaa, niin siellä neuvottelut ei käytännössä lähteneet liikkeelle keväällä 2021, joka oli meidän toive, niin kuin meillä lähti neuvottelut käyntiin sekä timberissä että plywoodissa jo keväällä 2021. Lakko alkoi vuoden 2022 alussa ja intensiivinen neuvotteluvaihe valitettavasti vasta helmikuun lopussa. Kyllä UPM haluaa olla houkutteleva työnantaja, joka tarjoaa kilpailukykyiset työehdot kaikille sen työntekijöille. Sitten jos me katsotaan, mitkä meidän tavoitteet ja mitä me ollaan jo saavutettu, miten UPM Plywood ja Teollisuusliiton uusi työehtosopimus jo nyt vaikuttaa Suomessa ja kaiken kaikkiaan UPM:ssä. Tietysti tässä asiassa on tullut uudeksi kirittäjäksi tämä Venäjän liiketoiminnan loppuminen. Uusi sopimus mahdollistaa tehtaiden käynnin viikon kaikkina päivinä, joka ei ollut mahdollista vanhan sopimuksen pohjalta. Sopimuksen seurauksena tuotantoa voidaan joustavasti kasvattaa ja henkilöstö saa viikonloppu- ja pyhäkorvauksia. Palkkaamme lisää henkilöstöä vuoroihin ja henkilöstön vuosityöaika lyhenee keskeytymättömän käyntiin siirtymisellä. Vanhalla työsopimuksella ja vanhalla sopimuksella tällainen joustavuus ei olisi ollut mahdollista. No mitä tämä on sitten konkreettisesti meille numeroina tänä vuonna antanut mahdollisuuksia? Ollaan arvioitu, että noin 70 000 vuosituotantomäärä, eli 70 000 kuutiometriä vaneria pystytään tuottamaan lisää, kun me saamme jatkuvaan käyntiin meidän Suomen vaneritehtaat. Me ollaan päätetty 10 miljoonan euron investointi tämän sopimuksen pohjalta Joensuuhun korkean jalostusasteen tuotteisiin, eli pinnottamiseen. Me edelleen nostetaan jalostusastetta ja kehitetään sitä meidän pinnottamista Joensuussa. Eli me ollaan tehty iso investointi sinne. Ja tulosvaikutus arvioidaan vuositasolla olevan näillä tämän päivän
katteella noin 25 miljoonan euron käyttökate marginaalia vuoden 2022 aikana. Paremmat ansiotaso vuodessa, lyhyempi työaika ja liiketoiminnan kilpailukyky ja uutta kapasiteettia käyttöön. Nämä on ne tavoitteet, mitä meillä on niin lyhyellä kuin pitkällä tähtäimellä tässä faneriliiketoiminnassa. Tietysti tämä on materialisoitunut nämä mahdollisuudet todella nopeasti ja siitä kiitos koko Fanerin henkilöstölle. Ja me luomme uusia työpaikkoja, investoimme lisää ja samalla myös ansiotaso paranee. Hyvät osakkeenomistajat, arvoisat kuulijat, seuraavaksi siirrymme tarkastelemaan UPM:n tulevaisuutta, UPM:n strategiaa kohti kestävää tulevaisuutta. On se, mistä me ponnistetaan, se on meidän strategian eräs tärkeimmistä kulmakivistä kaiken kaikkiaan. Ja tästä kun katsomme, niin muutamalla kuvalla kuvaan sitä, millä tavalla tulevaisuutta kestävästi pystytään rakentamaan ja siitä voidaan luoda uusia liiketoimintamahdollisuuksia. Kohti kestävää tulevaisuutta meidän osalta me olemme hyvin uniikissa tilanteessa moneen toimialaan nähden. Meillä on erilaisia mahdollisuuksia vaikuttaa tähän tulevaisuutta kestävästi, kulutusta kestävästi parantavaan toimintaan. Jos aloitetaan tuolta vasemmalta puolelta, hyvin harva toimiala voi kertoa, että meillä on vaikutuskeinona metsät. Metsäthän on merien lisäksi maailman suurimmat hiilinielut, hiilivarastot ja UPM:ssäkin meillä on miljoona hehtaaria metsiä ja niin kuin tuossa jo aiemmin totesin, niin meillä on mahdollisuus kasvattaa hiilivarastoja, käyttää metsiä kestävästi, kasvattaa metsiä yhä enemmän ja huolehtia siitä, että metsien monimuotoisuus jatkuu. Olemme siis sitoutuneita ilmastopositiiviseen metsänhoitoon ja lisäämään luonnon monimuotoisuutta. Ja tästä meillä on monta sitoumusta ja meidän strategia on pohjautuu siihen, metsien hyvinvointi on meille elinehto. No, jos katsotaan kuvan oikeata reunaa, vaikutuskeinona on meidän tuotteet. Me voidaan uusia tuotteita kehittää perustuen siihen, että me korvaamme niitä fossiilisia raaka-aineita ja sitä kautta me huolehdimme, että meidän tuotteet ovat erittäin ilmasto- ja ympäristöystävällisiä. Ja viimeisenä eikä vähäisimpinä tietenkään, joka on tyypillinen teollisuudelle ja teollisia tuotteita tuottaville yrityksille, on se, että omia päästöjä vähennetään. UPM:ssä me ollaan sitouduttu siihen, että me vähennämme omia hiilidioksidipäästöjä 65% aina sinne 2030 mennessä ja vähennämme toimitusketjun hiilidioksidipäästöjä 30%. Tämä kaikki perustuu science-based target settingiin, eli tieteeseen, dataan, faktoihin. Meillä on suunnitelmat, jotka me halutaan aina pystyä laskemaan ulos ja auki niin osakkeenomistajille kuin meidän henkilöstölle kuin kaikille stakeholdereille. Meidän sitoumus on tämä UNN Business Ambition for 1.5, eli ilmaston lämpenemisen estäminen 1,5 asteeseen. Ja sitten me ollaan itse asiassa sitouduttu jo 10 vuotta Pariisin agreementtia aikaisemmin huolehtimaan tästä tavoitteesta. UPM:ssä on pitkään ollut metsästrategia, metsien monimuotoisuus, strategia voimassa. Viime vuonna me lanseerasimme Forest Action-ohjelman, joka yhdistää kestävän metsätalouden kaikki 5 osa-aluetta. Metsät on meille elinehto ja sen takia metsien ilmastokontribuutio on hyvin tärkeä, biodiversiteetti, vesi, maaperä
Ja tietysti metsien yhteiskunnallinen vaikutus, eli siitä, miten sieltä luodaan uusia kestäviä tuotteita, kierrätettäviä, uusiutuvia tuotteita. Nämä kaikki viisi tekijää on tärkeitä asioita, ja tässä ohjelmassa meille on äärimmäisen tärkeää, että nämä kaikki ovat tasapainossa ja meillä on selkeät tavoitteet. Biodiversiteetistä UPM:llä on ollut jo sieltä 1998 noin 20 vuotta, sitä yli 20 vuotta sitten jo biodiversiteettistrategia, ja se johtuu siitä, että meillä on erittäin paljon osaamista. Metsien hyvinvointi perustuu näihin kaikkiin asioihin. Metsien hyvinvointi ja sitä kautta tietysti yhteiskunnan hyvinvointi perustuu näihin kaikkiin asioihin. Siitä ponnistaa sitten tämä UPM:n tavoite Forest Action -ohjelma, ja se on meillä nyt menossa. Sosiaalinen vastuu tavoitteet on uudistettu vuodelle 2030 mennessä. Vahva sitoutuminen oikeudenmukaisuuteen, tasapuolisuuteen ja kilpailukykyiseen palkitsemiseen on meille tärkeitä asioita. Uudet tavoitteet on äärimmäisen tärkeitä, ne on asetettu. Onpa ne sitten sukupuolten välisten selittämättömien palkkaerojen poistaminen tai riittävän palkan saavuttamiseksi. Ja uusi tavoite monimuotoisuuden ja osallistuvan yrityskulttuurin edistämiseksi on äärimmäisen tärkeitä arvoja UPM:ssä. Miten me saadaan inklusiviteettia, eli sitä osallistuvuutta parannettua kaikkialla, missä me toimimme ympäri maapallon. Sen varmistamiseksi, että asiat etenee, UPM on vastuullisuustavoitteet lisännyt meidän pitkän aikavälin palkitsemisjärjestelmiin, tulosperusteisen osakepalkkiojärjestelmän ansaintajakso 2022-2024. Ansaintakriteerit on esitelty tässä. Edelleen omistaja-arvo osakkeen kokonaistuotto on pääkriteeri meidän palkitsemissa, mutta vahvasti olemme tuoneet vastuullisuustavoitteet niin fossiilisten hiilidioksidipäästöjen vähentämiseksi, joka niin kuin sanoin perustuu laskentaan, perustuu tieteeseen, science-based niin kuin verifiointiin, positiivisiin vaikutuksiin metsäluonnon monimuotoisuudesta. Sielläkin meillä on selvät kriteerit, millä tavalla me metsien ja luonnon monimuotoisuutta seurataan ja kehitetään ja ollaan osa sen parantamisessa. Meillähän on erittäin paljon osaamista talon sisällä, monia eksperttejä, jotka ovat todella metsäluontoa ymmärtäviä henkilöitä. Ja sitten sukupuolten välisen palkkatasa-arvon varmistaminen, se on sitten kolmas kriteeri täällä, jolla varmistetaan se, että meillä ei ole selittämättömiä palkkaeroja sukupuolten välillä. Kasvu ja uudistuminen on teemoja, jotka perustuu tähän, mitä äsken sanoin, niin tähän kestävään kehitykseen, niihin mahdollisuuksiin, megatrendeihin maailmassa, ja kaiken kaikkiaan siitä UPM-strategia sitten ponnistaa. Ja tietysti kärjessä on meidän kärkihankkeet, meidän kasvun kärkihankkeet, jotka luovat arvoa niin lyhyellä kuin pitkällä aikajänteellä. Jos tästä kuvasta katsoo, lähtee tuolta vasemmalta, erikoispakkausmateriaalit ja kaiken kaikkiaan se teemahan vastaa pakkaamiseen, on se ruokapakkaamista tai onpa se sitten e-kaupan luomaa logistista pakkaamista, tarroitusta, merkitsemistä, niin sitä kautta meille on tärkeitä kasvualueita niin meidän tarraliiketoiminnassa, joka on se merkitsemisen, jolla merkitään tuotteita, tuotemerkinnät, tuoteturvallisuus, kaiken kaikkiaan on tärkeä asia niin ruuassa kuin lääkkeissä kuin kaikessa tarroja käytettävissä liiketoiminnoissa. Erikoispakkausmateriaaleihin kuuluu meidän erikoispaperit, jossa tarraliiketoiminnan, eli siellä on tarrapapereita, niin pintapapereita kuin pohjapapereita, eli irrokepapereita valmistavaa tuotantoa, mutta sen lisäksi meillä on erityisen paljon uusia kasvumahdollisuuksia erikoispapereissa, nimenomaan pakkauspapereissa.
Kuitutuotteet vastaa tietysti moneen megatrendiin maailmassa, niin ikääntymiseen tai kaupungistumiseen tai keskiluokan kasvamiseen Aasiassa. On se sitten hygieniatuotteissa tai pakkaamisessa tai kaiken kaikkiaan sitten paperissa, niin sitä kautta kuitutuotteilla, eli meidän selluliiketoiminnalla on vahvat kasvun edellytykset. Oikealla näkyy meidän keihänkärkihankkeista nämä meidän biojalosteet, kaiken kaikkiaan biomateriaalit, jossa tietenkin jo toiminnassa on meidän biopolttoainelaitos Lappeenrannassa. Seuraavaa hanketta suunnitellaan, siihen kohta poraudumme vähän sisään enemmän. Biokemikaalit, biolääketiede ja biokomposiitit. Graafisten papereiden rooli, joka näkyy täällä meidän perustuksessa ja perustassa harmaalla alueella, sen liiketoiminnan kasvuedellytykset on erittäin rajatut, taikka itse asiassa kasvua ei ole, vaan jatkuva noin 5% kysynnän lasku on sitä liiketoimintaa kohtaamassa. Vaneriliiketoiminta on omalla tavallaan kasvu ja onkin kasvu liiketoiminta UPM:lle ja Vanerissa, niin kuin tuossa aikaisemminkin kerroin, niin on ollut kasvuhankkeita joka vuosi ja niin nytkin päätimme Joensuun investoinnista. Ja energiassa sitten tietysti Olkiluoto 3 on tärkeä kasvuloikka kaiken kaikkiaan nyt ja tulevaisuuteen. Yhtiössä on selkeä strategia, mitkä on meidän keihänkärkihankkeet, mutta on ihan selkeää myös todeta, että meillä nyt tapahtuu UPM:ssä. Merkittävät kasvuhankkeet ovat aidosti erittäin intensiivisessä vaiheessa 2021, 2022, 2023 aikana, ja tämä kuva kertoo meidän investoinneista, ja niin kuin tuossa sanoin, niin meillä on yli 3 miljardin euron hankkeet menossa. Tämän kuvaan mielenkiintoa parantaa vielä se, että kun katsotaan, että nyt 2023 pudotaan jo selvästi alaspäin sieltä korkealtaan noin 1,5 miljardin investointitasolta, niin 2024 tällä hetkellä ollaan sitten hyvin pitkälle tuolla sinisen ja vihreän pilarin tasolla, joka antaa meille mahdollisuuden nyt ruveta miettimään seuraavia mahdollisuuksia ja askelia kasvun polulla. Mutta jos katsotaan näitä kaikkia kasvuhankkeita, ja seuraavaksi me aloitamme ensimmäiseksi meidän Paso de los Toroksen videolla, joka kertoo siitä, missä me olemme tällä hetkellä siinä selluhankkeessa, ja tämä video kertoo aika pitkälle siitä.
Ja jos palataan sitten näihin kulmakiviin UPM:n Paso de los Toroksen selluprojektista, se on maailmanluokan sellutehdas, jossa me teemme 2,1 miljoonan tonnin vuosikapasiteetin sellutehdasta. Se on yksi maailman suurimmista yksilinjaista sellutehtaista. Samassa yhteydessä me rakennetaan Montevideoon erittäin kilpailukykyinen syväsatama, jossa kustannus per sellutonni, käsittelykustannus on varmasti kilpailukykyinen. Luomme paljon työpaikkoja ja muita mahdollisuuksia Uruguayhin. Mutta ehkä tärkein ja kaikkein merkittävin asia on se, että kassakustannustaso on, eli tarkoittaa kaikkia kustannuksia sieltä metsistä aina asiakkaalle toimitettuna. Onpa ne sitten metsistä tuleva kustannus, eli puun hinta, puun logistiikka, tehdastelu, logistiikka satamaan satamasta asiakkaalle. Niin tämä kassakustannustaso on $280 toimitettua sellutonnia kohti. Tässä UPM:n Paso de los Toros on maailman yksi tehokkaimmista, ellei tehokkain ja kilpailukykyisin sellutehdas. Selluahan käytetään esimerkiksi pehmoerikois- ja pakkauspaperissa, niin kuin me nähdään tästä, ja suunniteltu käynnistyminen on siellä noin vuoden päästä, vähän vajaa vuoden päästä, kun tätä yhtiökokousta tässä nyt käymme läpi. Sieltä Uruguaysta hypätään Saksaan uutta liiketoimintaa puupohjaisissa biokemikaaleissa. Tässä UPM on tekemässä läpimurtoa maailmassa ensimmäisenä merkittävänä toimijana kaupallisesti. Me vastataan siihen kasvavaan uusiutuvien ratkaisujen kysyntään, jossa teollisen mittakaavan 100% puupohjaisen biojalostamon käynnistäminen tapahtuu siellä 2023 lopussa Loinassa. Saksassa on äärimmäisen mielenkiintoinen avaus. Tuossa tämän esityksen lopussa nähdään video erilaisista tuotteista ja mahdollisuuksista kasvulle ja niistä lopputuotepalveluista, mitä tällä liiketoiminnalla voidaan tehdä. Me olemme aito vaihtoehto fossiilisille materiaaleille useissa kuluttajalähtöisissä lopputuotteissa, olkoon nyt vaikka sitten Coca-Colan pullo hyvä esimerkki siitä. Investointi on merkittävä ja vuosikapasiteettikin on todella merkittävä 220 000 tonnin tehdas. Nämä kaksi edellistä on vahvasti nyt implementaatiossa, tehdastonteilla tapahtuu paljon koko ajan. Uruguayssa muun muassa on noin 7200 ihmistä juuri tänä päivänä joka päivä töissä rakentamassa sitä tehdasta lopulliseen kuntoon. Mutta sen lisäksi UPM:ssä jo suunnitellaan seuraavaa kasvuvaihetta. Niin kuin tuossa aikaisemmin totesin, seuraavan sukupolven biojalostamon perussuunnitteluvaihe on menossa. Ja se mitä meillä on Lappeenrannassa, niin sen Lappeenrannan päälle me rakennetaan vielä teknologisesti kehittyneempi versio ja tavoitellaan vieläkin parempaa CO2-päästöjen vähenemää meidän tuotteille. Ja niin kuin sanoin, niin nämä tuotteet pienentäisi merkittävästi tie- ja lentoliikenteen hiilijalanjälkeä. Biopolttoaineet on yksi osa merkittävä osaratkaisu kaiken kaikkiaan liikenteen päästöjen vähentämiseksi. Sähköistäminen on yksi ja sitten varmaan tulevaisuudessa tullaan näihin synteettisiin polttoaineihin, johon meilläkin on hyvät mahdollisuudet, palataan siihen hetken päästä. Kapasiteetti, jota me suunnitellaan tällä hetkellä, on noin 500 000 tonnia uusiutuvia polttoaineita, mukaan lukien myös niin kuin aviation, eli lentopolttoaineet. Ja meillä oli tämän vuoden aikana tavoite päättää siitä, että mikä on se lopullinen sijoituspaikka, ja nyt meillä on päätös siitä, että se mahdollinen sijoituspaikkakohde on Rotterdamissa, Hollannissa. Äärimmäisen mielenkiintoinen mahdollisuus kasvaa seuraavaan vaiheeseen sieltä noin 150 000 tonnin laitoksesta nyt sitten kolme, jopa neljä kertaa suuremman laitoksen rakentamiseen. Olkiluoto kolmonen, Suomen suurin
Ilmastoteko varmasti on merkittävä kasvuaskel UPM-energialle ja tietysti se on tärkeää kaiken kaikkiaan myös Suomelle. Epäsuora meidän omistus siitä laitoksesta on noin 31%. Ja tämä laitos luo luotettavaa CO2-vapaata sähkön tuotantoa vuosikymmeneksi, varmaan 60 vuotta eteenpäin yhteiskunnan sähköistymistä tukiakseen. Olkiluoto kolmonen parantaa merkittävästi Suomen sähköomavaraisuutta ja varmasti näinä päivinä kaikki miettii myös huoltovarmuutta. Suomi tulee varmasti paljon omavaraisemmaksi Olkiluodon ollessa täydessä käytössä, joka tapahtuu vuoden toisella puoliskolla. Suomen hiilineutraalin sähkötuotannon osuus nousee 90% ja tämä luo UPM:lle uusia mahdollisuuksia. Myös UPM:n sähköntuotanto kasvaa merkittävästi. Kaiken kaikkiaan se kasvaa tällä hankkeella, mutta se kasvaa myös meidän Paso de los Toroksen sellutehtaan kautta osaltaan. Ja tämä luo meille uuden mahdollisuuden. Päästötön sähkö luo edellytyksiä niin vetytaloudessa kuin varmaan synteettisten polttoaineen valmistuksessa. Eli UPM:llä on tässäkin varmaan tämmöinen enableri, eli mahdollistaja tulevaisuuden kasvuhankkeille. Kaiken tämän lisäksi UPM:ssä tehdään koko ajan, kehitämme ilmastopositiivisia tuotteita, luomme niistä kasvavaa liiketoimintaa ja innovaatioiden tulevaisuus on meille itse asiassa tärkeä. Meidän UPM:n tuoteportfolio tai liiketoimintaportfolio on nyt hyvässä kunnossa. Meillä on selkeästi kasvun toimialat, joita on sellu, erikoispaperit, raflatak, energia ja plywood, jossa me kasvetaan investoimalla. Niitä liiketoimintoja pitää tietysti johtaa sillä tavalla, että se sijoitetun pääoman tuotto on höyly, return on investment, investointien tuotto on kunnossa. Meillä on yksi liiketoiminta, joka on kypsässä vaiheessa, eli meidän paperiliiketoiminta, graafisten paperien liiketoiminta, joka ei kasva, mutta se on tuottanut perinteisesti hyvää kassavirtaa. Ja meidän täytyy sitä liiketoimintaa johtaa ja hoitaa sillä tavalla, että se vapaan kassavirran tuotto jatkuu myös tulevaisuuteen. Ja kolmas tämmöinen tuoteportfolioon liittyvä asia on meidän innovaatio, eli nämä uudet ja uuden sukupolven tuotteet, jotka on nyt kasvuvaiheessa, jotka tulevat sitten vähitellen sinne kasvulaatikkoon tuoteportfoliossa meidän tämmössä life cycle analytikassa. Ne on tietysti nämä meidän bioalkuiset, biopolttoaineet, biomedikaalit ja biokomposiitit ja biofuelsit, joka on sillä tavalla tekee UPM:n tuoteportfoliosta ja businessportfoliosta erittäin hyvän ja tasapainoisen. Siihen kun liitetään vielä lisäksi koko tämä innovaatiotoiminta tulevaisuuteen ja liitetään vahva tase, niin hyvin ymmärtää, että UPM:ssä on helppo viedä nyt koko liiketoimintaa ja yhtiötä kasvuun ja uudistumiseen. Seuraavaksi katsotaan video, jossa puhutaan biokemikalseista, biofuelsista, biomedikaaleista ja komposiiteista. Ja tässä varmasti aukeaa maailma, miten paljon meidän mahdollisuuksia tulevaisuuden ratkaisuille ja biopohjaisille fossiilisia raaka-aineita korvaaville tuotteille. We'll be right back.
Hyvät osakkeenomistajat, viimeinen teema, joka on äärimmäisen tärkeä, on omistaja-arvon luominen, millä tavalla UPM:ssä luodaan omistaja-arvoa. Ja tämä ensimmäinen kuva kertoo siitä, että meillä on noin 123 000 osakkeenomistajaa 30 eri maassa. Ja mikä on minun mielestä hyvin mielenkiintoista, jos katsotaan kahta sijoittajaluokkaa tai sijoittajia, jotka ovat instituutiollisia omistajia, ja kun me on tutkittu sitä, niin vastuullisia sijoittajia meillä on 46,5% meidän koko siitä sijoittajakunnasta. Ja sitten jos katsotaan niitä, jotka hakee kasvua, niin se on yli 30%. Eli hyvin mielenkiintoinen uusiutuminen ja kasvuun pohjautuva strategia kyllä näkyy myös sitten omistajakunnassa. Ja sitten jos me katsotaan tätä UPM-uudistumista, tuotevalikoiman kehittämistä, liiketoimintojen kasvua ja kehitystä, ja sitten katsotaan sitä niin kuin omistaja-arvoon, niin tästä kuvasta nähdään, miten UPM on kehittynyt ja mihin me olemme menossa. Ja olen ottanut kaksi vertailuvuotta, 2009 ja 2021, jossa nähdään, että vielä 2009 me oltiin enemmistöltämme graafisia papereita valmistava yhtiö. Meidän kasvuliiketoiminnat edustivat silloin noin 40% liiketoiminnasta ja selvästi alle puolta tuloksesta kaiken kaikkiaan. Ja jos nyt me katsotaan sitten meidän tämän päivän 11 miljardin euron liikevaihtoa, joka on tämmöinen konsolidoimaton liikevaihto 2021 vuodelta, niin nähdään jo, että 2/3 liiketoiminnasta tulee kasvuliiketoiminnoista, kasvavista liiketoiminnoista, ja vain 1/3 on sitten meidän graafisten papereiden rooli. Ja tuossa kuvan oikealla puolella nähdään sitten kannattavuus, 5 viimeisen vuoden keskiarvo liikevoittomarginaalina mitattuna, eli 2017-2021, niin kasvuliiketoiminnat ovat 17% EBIT-marginaalia antanut, kun meidän maturibisnes, eli kypsä bisnespaperi, on antanut 5% EBIT-marginaalin tässä ajanjaksossa. Ja sitten kun me katsotaan näitä tulevaisuutta, tämä on siis pois lukien kaikki nämä käynnissä olevat investoinnit ja tulevaisuuden hankkeet, niin mihin me ollaan menossa, niin tulevaisuuden liikevaihto tulee merkittävästi taas kasvamaan suhteellisesti tähän kasvukeihän kärkiin, ja EBIT-marginaalit odotetaan olevan erittäin hyviä kaiken kaikkiaan niissä liiketoiminnoissa, joita me suunnitellaan. Ja sitten jos katsotaan viimeisenä transformaatiota, miten tämä uusiutuminen näkyy yhtiön omistaja-arvossa. Se näkyy tästä kuvasta, ja siinä on siis vuosi 2009 taas ja 2021 otettu vertailuvuosiksi kaiken kaikkiaan, niin osakkeen arvo, osakkeiden markkina-arvo on noussut vuodesta 2009 4,3 miljardista 17,8 miljardia, joka on siis viime vuoden viimeisen päivän arvo osakkeille. Meidän kumulatiivinen osinko, joka näkyy tuossa harmassa palikassa tältä ajanjaksolta, kaiken kaikkiaan on 5,6 miljardia euroa, ja meidän nettovelka, jota silloin 2009 vielä yhtiössä oli lähes 4 miljardia euroa, eli 3,7 miljardia euroa, niin nyt sitten vuoden viimeisenä päivänä sitä oli se 0,6 eli 0,6 miljardia euroa. Yhtiö on hyvässä kunnossa, yhtiön arvo on kehittynyt suotuisasti näinä vuosina, ja se näkyy tietysti tässä meidän transformaation kuvissa myös selkeästi. Hyvät osakkeenomistajat, tässä oli katsaukseni.